On one. 3, 2, 1, käy. Hey yo, welcome to Hood News episode 2. Tänään meillä on täällä haasteltavana. Mikä sun nimi on? Ei, B. Meillä on haasteltavassa tänään B. Nuori nainen täältä from the ghetto, South. Mistä päin sä oot täällä tarkalleen? Ei, Jamestown. Jamestownin nuori nainen täällä. This is a certified hood classic. Ja mä oon tuolla Lucky Pluggersista, tiedät sä, töissä. Jee, shout out Lucky Plugger man, tiedät sä, kuka hakee kunnon safkaa siellä. Jee, aika, et kuuntele, ja nyt mennään päivän polttaviin kysymyksiin. Minkälaisia kokemuksia sulla on sheriffin, rangerin ja yleisesti virkavallan kanssa? Joo, tiedät sä, nää rangerit, nää on eläimiä, tiedät sä. Kuuntele, eläimiä, ne ruulas mun kiesi. Jee, viikinä pyydät, ne ruulas mun kiesi. Ne toi sen tohon Jamestowniin ja ampui sitä, tiedät sä. Kaikki renkaat paskaa. Se on toi garage, tiedät sä. Ne tuli ja korjaa se auto. Ei haittaa, mutta tiedät sä, tää rangereis on tää Kerro lisää kansalle. Kansa haluaa tietää. Mut pistettiin kuulusteluihin poliisin kanssa. Sit se rangeri haki mut, tiedät sä, pohjoiseen. Se piti viedä mun takaisin Southsideen, mut se vei mut pohjoiseen, tiedät sä. Ja se rupes koirittelee ja tiedät sä, haukkuu mua nuudelipääksi, tiedät sä, kun mulla on nuudelitukki. Oh my god, little princess me, tää on haluttu tällä tavalla. Kuka olisi ikinä uskonut? Ei hätä, tiedät sä, kaikki hyvin. Mut sit sä laittoi se sama äijä mut myöhemmin toisissa kuulusteluissa rautoihin, tiedät sä, ja se hakkas mut se rautoihin paskaksi. Oh my god, voitteko uskoa Porin kansalaiset? Viaton kansalaisuus on laitettu rautoihin ja hakattu. Oh my god. Mä tiedän, ja ne on eläimiä. Alright. No sit tässä on meidän viimeinen tai toiseksi viimeinen kysymys. Tuntuuko susta, että virkavalta kohtelee sua eri lailla kuin normikansalaisia? For sure, tiedät sä. Kun sä oot Southsidelta, tiedät sä, musta ajatellaan heti pahinta. Ei heti pahinta. Sä kulkeet tuolla noin turvallisesti. Koskaan et voi tietää, koska sieltä tulee joku rangeri, mikä tiedät sä hakkaa sut tonne kadun, tai tiedät sä pidättää syyttä. Tai sheriffit, tiedät sä. Siellä on se harmaa hapu sheriffi. Se on kyllä reilisti se. En mä tiedä. Ja pitäis vähän chillaa. Alright. Ja päivän viimeinen kysymys on päivän polttava kysymys. Kansalaiset miettii tätä Lucky Pluggerin asua. Onko sulla mitään hupparin alla? Hupparin alla? Nah, ei mulla mitään, tiedätkö? You hear it here first. We have a natural... Ai, saaks vastata? Jee, vasta. Ei, tiedätkö, täällä aina kytäts varmaan huolet, että saattaa mennä 3-4kin partioon, tiedätkö, ne kyttää esimerkiksi Southsideen tuolla, esimerkiksi Jamestowniin tuolla, Venäjä, tuolla, istuu vaan jossain tuolla. Ja ne tulee, tiedätkö, ne ajattelee eti, tiedätkö, että me ollaan kaikki samanlaisia ihmisiä, tiedätkö, yksi tekee, niin leimataan kaikki, tiedätkö, Ja ne ei jätä rauhaa ollenkaan. Tai tiedätkö, yksikin, tiedätkö, yrität tienaa rahaa tai jotain, tiedätkö, ne sieltä tulee heti 5 partioon paikalle. Ja ne tulee asiat osoittaa. Haluut, tiedätkö, shootout. Viimeksi tänne tuli kyttiin sheriffeen rangereita, tiedätkö, ne pisti kulut, tiedätkö, shootoutit tuolla noin Jamestownissa pystyyn, tiedätkö. Jengit vaan ammuskeli siellä, niin poliisi tuli ammuskele, tiedätkö, homies. Ei toi ei natsaa. Teltavan tänään, Mr. Mr. Keith, I don't know Keith. Mr. Keith ja Keith on tänään tullut kertomaan se kokemuksia täällä Porin elämisestä, tiedät sä, bada. Tai kuulekin, mistä päin sä oot täällä? Mä oon Southsidelta, mä oon Jamestownista. Täällä nuori mies Keith on täältä Southsidelta. Ja mitä sä teet työksessä? En mä oon töissä missään. Tiedätkö, mä oon koittanut riisellä ja kenkiä, ja se ei oo natsannut. Meidän haastelta Keith on yrittänyt myydä kenkiä, mut se ei oo natsannut ihan, tiedät sä. Koittanut tosi kauan että töitä, mutta ei oo saanut vielä, että jos tarvitte, tiedättekö te hyvää työntekijää täytyy. Next question. Ajan polttava kysymys on tänään se. Minkälaisia kokemuksia sulla on ollut virkavallan kanssa? Äites vähän nihkeä kyllä, vähän nihkeä.
Kerro lisää. Tiedätkö, one day, mä olin tossa J-Townin tossa parkkipaikalla, tiedätkö? Ja. Mä olin siinä, tiedätkö, sopinut, tiedätkö, kenkäkaupat yhden häijän kanssa. Mä olin siinä, tiedätkö, kontti auki, tiedätkö, mä olin kenkäpotti siellä. Sit siihen, tiedätkö, pullopaa, ja mä en muista, tiedätkö, mä en tiedä sen, tiedätkö, poliisin nimeä. Joku semmonen, tiedätkö, lierihattu äijä, tiedätkö, vaalea äijä, of course. Ai, se tuli, tiedätkö, syytä, että mä huumeet siinä. Mä en tiedä, mistä tommoset jutut on peräisin for real. Aivan, toi rankka. Kaikilla on ollut, tiedätkö, mä en taju tota juttu. Jäi. Ai, kuuntele. Tuntuuko susta, että sua kohdellaan eri lailla kuin vaikka tuolla, tiedätkö, enemmän niinku keskustassa olevia ihmisiä? For show, daily. Mä tiedän, jos mä lähden, tiedätkö, jonnekin, tiedätkö, Southside jonnekin, tiedätkö, muualle, ja mä käyn kaupassa, ja mä katsotaan vinon siellä, ja tiedätkö, ihan sama kukaan, ja poliisit, kaikkea. Ei oo, shout out to all people from, tiedätkö, from Pori, tiedätkö. Kiitos on hyvä mies, tiedätkö, älkää katso vallassa. Ja sit tosiaan, just trying to make it out the hood, man. Yeah, of course. Päivän viimeinen kysymys, missä on Keefil? Jos saisit virkavallassa, pitäis tehdä? Ei. Good Newsin toimituksessa soitti Dr. Durag. Sitten sä osallistut tällaiseen meidän haastatteluun, missä me haastatellaan virkavaltaa liittyen tällaiseen poliisien ylimääräisen voimankäyttöön ja kansalaisten kohtaamiseen tuolla porulla. Ei vaan, niin se on paalikko 10 penni, niin no ei kyllä kiinnosta osallistua niin tällaiseen humpuukiin, niin no kai se niin pakko on osallistua tahan sitten, niin mitäs kysymyksiä teillä on, niin Meillä olisi tässä muutama kysymys. Miten kommentoitte tällaista väitettä? Olemme kuulleet, että itse poliisipäällikkö on ollut mukana aika monessa tällaisessa väkivallan teossa, jossa on käytetty ylimääräistä niin, voimaa. mitä tarkoitatte tällä, niin totta kai minä tykkään hakata noita listejä ja huumeiden kaittajia. Nehän ovat eläimiä. Ait. Haluat puhua, ja mulla on kuullut tällaisesta jutusta, mikä on tapahtunut tässä Southsidelle. Joku poliisi olisi ampunut tuossa Megamallilla viatonta jätkää, joka oli neuvotellut tuon poliisi Heinon kanssa, niin jotain juttu, että sä olisit ampunut sitä vähän. Mikä sitten keissi on? Kyllä ammuin. Ja ammuin muuten paljon. Toivottavasti kuoli siihen. Me and the Draco rest right beside when I sleep. Everybody tap in with a laser, I ain't gotta speak. Nigga tryna tap down my song, I be slamming beats. UAV, how the fuck nigga keep finding me? Tell me this shit ain't slamming, you lying to me. Shit new to me, I come through to an interview. Same drip on from the trailers of the interview. I do the drugs and I write and I'm hitting at you. I'm blowing up on Twitter, I tweet now. Jumped out of the port, got in the field with my feet down. Twin shoot first, I might put back a rebound. Come through my hood, tripping slime, we deep now. Laser don't trend to everybody wanna feet now. Send it back in, I'ma do your little placement. Catch a whale like a man, like I ain't gon' race shit.